Onko se kontrolli vai? Olisiko se sitten taas? Voidaan mennä. Varo tota. Enemy helo! Hyvä. Se vaihti. Ja naapurikatolla äijä. Stannaan. Takaa ammutti. Tippadu alas. Mä menen takas ylös. Oh, pinga. Thanks. Niitä on pakko tulla tohon etupellille niin sanotusti. Ei takana, ai Matti, siinä tulee takaa sun äijä. Eli sinne sun alakartaan. Älä näyttäydy. Hyvä, se on ainoa henkilö. Elo etu. Se pingas tonne rantaa. Joo, siellä näkyy. Mä pistän armor boxen. Yes. Oliks meidän talous vielä joku? Tapoiko se? Mä tapoin yhden sinne, vaan. Joo, ei kun siinä on tässä talossa äijä. Moving. Ja alhaalla on se yksi äijä. Mä menen tänne. Kaksi ykkönen. Oi, mun takaa. Katol, hyppää alas. No tulihan se sieltä. Tähän on hyvä lopettaa. Tuli. Vittu mikä työvoitto, mä sanon. Joku tosiaan meni siihen meidän talon tyyliin katolle. Se oli varmaan se kaveri, joka... joka hoiteli mut. Mähän olin muuten hengissä, mä selfasin siis siellä. Et mä ajattelin, että jos se saa suut, niin mä pääsen vielä sieltä.